Hei YouTube. Mä teen nyt tän joululahjan esittelyvideon ihan itse. Olen tässä tää apuna. Niin katsotaan mitä tästä tulee. Toivottavasti tästä tulee hyvä. Eli ensin tämmönen rasia. Joka kun tän avaa. Hetki. Kun tän avaa näin. Niin tänne tulee tällainen valo ja sitten siinä on kirjoitus ja sitten se alla on semmonen hieno tai mun näyttää, että se on tämmönen hieno koru. Semmoista sain. Oho. Se mahti. Sitten mä sain juhlapöydän konvetti ja pande, niin kuin joulusaan tuommoisia. Sitten uusi Lego Friendsi. Täällä on tässä Leon huone ja tästä Leo ja Olly mukana. Sitten semmonen, mä ajattelin jo jälkeen, mutta ei nyt tarvitse, koska mä aktiivisuusannekkeen. Ajattelin yhteistoiminnalla. Sitten taas jälleen kerran pörräsukat ja sit vaaleanpunaiset, jos halutaan kuvioita enää on ihan hyvän kokoiset. Sitten tämmönen pakkaus, missä on käsivoide, vartalosuihke, huulivoide ja saippua. Tämmönen hieno joulunen paketti. Joo. Sitten mä sain harjan. Joo, harjan sain. Sitten tällainen hieno yöpaita. Sitten mä sain tällaisen kasvomaskin. Tai kasvonaamio, niin sen haluan sanoa. Sitten tällainen kasvonaamio. Ja sitten vielä tällainen kasvonaamio. Tai Rölli, älä huuda. Niin, mulla on siis kissarölli täällä mun huoneessa. Sitten ripsiväri. Sitten leivontasetti. Ja sitten vielä 500 palapeli. Ei nyt ole niin paljon lahjoja, mutta eipä se haittaa mitään. Ja näin. Ja olen onnellinen niistä lahjoista, mitä mä sain. Ensi vuotta ootellessa edelleen. No ennen nyt ensi vuoden joulun jälkeen mun synttärit, mun nekin on loppuvuodesta. Niin ei näin kauan mene, kun saa taas niinkin miettimään, jos ensi vuoden olisi tauos. Ja nyt tässä kaikille, ketä videoissa katsoin, hyvää uutta vuotta, hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2023-2021. Ei kun siis 2024, anteeksi. Eli hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2023-2024. Nähdään seuraavissa videoissa, joka tulee toivottavasti lyhyen ajan sisään. Mutta nähdään sitten seuraavissa videoissa ja tykätkää, kommentoikaa ja näin. Nähdään seuraavissa videoissa. Ja moro!